Tiesitkö, että Suomen ilmaston lämpötilan vaihtelut on selvitetty yli 7000 vuoden taakse eri aikakausilta löydettyjen puiden vuosilustojen perusteella? Luston mittausmikroskooppi on periaatteessa ihan tavallinen mikroskooppi, jolla katsellaan puiden poikkileikkauskiekoista vuosirenkaiden leveyksiä, eli luston paksuuksia. Ja tämmöinen laitteisto yksinkertaisesti vain mittaa nämä lustojen leveydet ja toimittaa sitten tietokoneen muistiin nämä tiedot analysointia varten. Periaatteessa siis hyvin yksinkertainen laitteisto. Mille aikakausille päästään vuosilustoja tutkimalla? Tänä päivänä on meillä Suomessa, me olemme saaneet männyn metsärajalta, siis Lapista, kerätyksi 7641 vuotta pitkän vuoden tarkan sarjan. Eli tämä männyn vuosilustosarja on havupuiden joukossa maailman toiseksi pisin sarja. Pitempi sarja löytyy ainoastaan Amerikoista, White Mountainsin vihnemännystä, josta on tehty 8802 vuotta pitkä sarja. Eli tämä tahtoo kertoa sitä, että meillä täällä Lapissa on ainutlaatuinen arkisto, jota voisi kutsua jopa kansallisaarteeksemme. Voiko lustotutkimusta hyödyntää metsänhoidossa? Me voimme puun vuosilustosta ja puusroista analysoida satoja erilaisia asioita, jotka liittyvät niin ilmastonmuutokseen kuin metsänhoitoon. Me voimme esimerkiksi lannoittaa metsikköä ja tutkia lustoista, että miten se lannoitus on vaikuttanut. Ja tietysti pitäisi tuottaa paksumpia lustoja. No, se ei meille riitä vielä, että näemme, että on paksumpia lustoja. Meidän täytyy tietää, että kuinka nopeasti lannoitusvaikutus alkaa ja miten se kehittyy ja koska se loppuu. Ja sitten kun lannoitteet maksavat, niin meidän täytyy käyttää sitä lannoitetta niin vähän kuin mahdollista. Eli me näiden kasvien avulla optimoidaan se lannoitteen tarve. Mitä lustotutkimus kertoo ilmastonmuutoksista? Nythän Suomi on hyvin voimakkaasti esillä ilmastonmuutostutkimuksessa juuri tämän meidän pitkän sarjamme vuoksi. Me pystymme sanomaan joka ikisen kesän ajalta kesä-heinäkuun lämpötilan tämän sarjan perusteella. Emme tietenkään nyt ihan yhtä tarkasti kuin lämpömittarilla, mutta niin tarkasti, että me voimme tehdä hyvinkin pitkälle meneviä johtopäätöksiä esimerkiksi ilmastonmuutoksista näin pidemmällä aikavälillä. Minkälaisia mielenkiintoisia asioita tutkijat ovat täältä löytäneet? No, tässä kun tätä ilmastokeskustelua käydään, olen joutunut toistuvasti toteamaan, että kun katsomme näitä pitkiä sarjoja, että ilmasto on vaihdellut ennenkin, joskus enemmän, joskus vähemmän kuin nykyään. Nythän me olemme täällä Lapissa eläneet viimeisten 15 vuoden aikana keskimääräistä lämpimämmissä olosuhteissa, jos verrataan viimeiseen 100 vuoden pätkään ajanjaksoon. No, tämä lämpeneminen ei kuitenkaan poikkea millään tavalla tämän 100 vuoden aikana tapahtuneesta lämpenemisestä. Jos me sitten tarkastelemme puiden kasvua pidemmältä ajalta, menemme tuonne 800 vuoden päähän keskiajan lämpökaudelle, silloin huomaamme, että nämä meidän mäntymme, jotka silloin olivat eläviä, ovat kasvaneet selkeästi nykyistä paremmin, eli se todistaa tämän keskiajan lämpökauden puolesta. Sitten jos menemme tuonne atlanttiselle kaudelle, suunnilleen 5000 vuotta taaksepäin nykyhetkestä, niin silloin oli vieläkin lämpimämpää. Tämän todisteena me voimme löytää nykyisen metsärajan yläpuolelta ja pohjoispuolelta Lapin pienistä järvistä, jos on kylmä, hetepohjainen vesi ja jos on muta pohjalla. Me voimme löytää tukkipuu kokoisia männyn runkoja alueelta, missä ei ole enää 10 kilometrien päässäkään eläviä mäntyjä. Eli tämä on tämmöinen selkeä todiste siitä, että joskus on täytynyt olla hieman lämpimämpää kuin nykyään
meidän ei tarvitse mitään ilmastomallia siihen rakentaa, että meidän riittää, kun kävelemme järven rannalla ja kaivamme mutaa ja löydämme näitä runkoja. Niin se on aika konkreettinen todiste siitä, että on joskus ollut lämmintä. Teurasleikkuri on vesi. Tuossa toinen esimerkki. Ja tästä on